MTV Uutiset. Viihde. Salattujen elämien juonipaljastuksia. Hahmo tuupertuu yllättäen. Kiidätetään sairaalaan. Kiireelliseen leikkaukseen. Salatut elämät. C-more. Katso salkkareiden seuraavan viikon jaksot ennakkoon. Ensi viikolla Salatut elämät jatkuu jännittävin kääntein. Myös ensi viikolla salkkareista nähdään vain 4 jaksoa tilapäisten ohjelmistomuutosten vuoksi. Koko kausi C-moressa katson nyt Karkurit. Ensi viikolla Salatuissa elämissä Susun nolostus kiinni jäämisestä Akin kanssa kasvaa, kun lapset syyttävät häntä päivänsä pilaamisesta. Susu syyttää itseään tapahtuneesta. Samaan aikaan Miki on salaa hyvin tyytyväinen onnistuttuaan näpäyttämään Susua. Kaksikko ajautuu riitaan ja Miki purkaa suuttumuksensa hakkaamalla Akin ulko-ovea. Yhtäkkiä hän tuntee olonsa huonoksi ja menettää tajuntansa. Jutta ja Aaro kuulevat Violalta, että tämä on pääsemässä yli Mirasta. Pari säikähtää outoa kolinaa hämärällä kadulla. Kaksikko palaa myöhemmin paikalle ja näkee kodittoman tytön pakenevan. Jutta huolestuu tytön puolesta ja haluaisi auttaa. Jutta päättää Kallen kannustamana mennä etsimään ja auttamaan tyttöä. Jutta löytää tytön, joka on Mira. Lasse syyttää Severiä karkaamisesta kesken töiden ja Amandan pohjakassan varastamisesta. Hän muutattaa Severin rangaistukseksi takaisin sievi sille ja pakottaa tämän korvaamaan varastetut rahat työllä Amandassa. Vasten tahtoaan Amandaan töihin joutunut Severi vaikuttuu kivasta ja upeasta Sindystä välittömästi. Miki makaa tajuttomana kerrostalon edessä. Kalle ja Ismo pelastavat Mikin, joka kiidätetään leikkaukseen. Susu hämmästyy kuullessaan Kallelta Mikin leikkauksesta. Viola juttelee Nellan kanssa ja uskoo Miran lähteneen pois Helsingistä. Samaan aikaan toisaalla Jutta on tuonut ruokaa kodittomalle Miralle, jota ei tunnista, sekajäte. Kalle taipuu Ismon suostuttelusta kokeilemaan Tinderiä. Kalle ahdistuu Tinderin selailusta, sillä pelkää, ettei kelpaa kellekään kunnon miehelle. Kallen ahdistus omasta riittämättömyydestään kasvaa ja hän luovuttaa Tinderin suhteen Kalleen. Tinderiä salaa selaamaan jäävä Ismo
mätsää Kallen Juho-nimisen miehen kanssa ja alkaa kirjoitella tämän kanssa. Kari joutuu suostumaan, kun Linda pyytää Karia ottamaan Taalaspissen mainoskuvat hänestä valokuvaajan sijasta. Itse Sampo kummastuu, kun löytää salamyhkäisen Karin Lindan luota. Jaksot 3977. Kon Elina paras toimisen taika. 3978. Miki ja paha haava. 3979. Ainolle puhaltavat uudet huulet. 3980. Juho 88. Tulin tänne takiasi. Luen myös salkkarit hahmon vaino harhat saavat pelottavan käänteen, lausuu hyytävät sanat vauvalleen. Salatut elämät arkisin perjantaina kello 12.30. MTV kolmosella jaksot katsottavissa viikkoa ennen C-moressa perjantaina. Muista katsoa.